Joskus tää on tämmöstä. Kyllä on pimeätä, mitään ei näe. Täällä on ihan tämmönen sumu. Mitä ihmettä täällä on? Miten mä saan tänne sauk? Mitä täällä on tapahtunut? Piparikippo oli käytännöllinen. Näettekö te? Tuolla on muna. Tuolla. Hassu juttu. Kaksi munaa. Pieni ja toinen on iso. Siellähän te olette. Toiselle tohon ja toiselle tohon. Noin. Sitten sillä aikaa katsotaan vesihommelit. Sinne pitää viedä vettä. Katsokaa kuinka läpinäkyvää se vesi on. Se on todella lähdevettä. Mä oon yhdellä kädellä vaikka. Mun tilamies pois. Mun biojäteastia on ollut automaattisessa pesussa tässä räystään olla. No niin. Tää on vähän tuon lisää vettä siinä. Sitä ei tarvi ton kummemmin pestä. Se kulkee kodin ja tän navetan väliin. Noin. Nyt se on tarpeeksi puhas. Seuraava projekti mulla on tuon kanojen. No. Seuraava projekti mulla on tuo kanojen pehkun kääntäminen. Mutta antaa niitten syödä nyt hetki aikaa tossa. Mä menen kattoon sillä aikaa lehmien kuivitustilanteen tässä. Mitä ystävä hyvä. Laitan tämän kameran tähän. No. Sä oot ihan hassu. Meneekö sä valoa vai? Hassu olet. Ihmettelettekö te sitä valoa? No niin. Ihan hassuja olette. Kummallisia tyyppejä. Lopulta mä sain kanojen pahnat käännettyä
Sinne oli kerääntynyt aika paljon kananlantaa. Käänsin kaiken nurinniskoon ja heittelin sitten tuolta navetan lattialta kaiken maailman roskaheiniä. Siellä on niitä nurkissa semmosia, mitä vuohien jäljiltä on jäänyt. Kanat näyttää aika tyytyväisiltä. Osa on tässä kopsuttelemassa, että mitäköhän kaikkea täältä voisi löytyä. Ja osa kanoista meni jo tonne orrelle lepäämään. Kyllä nyt on asiat hyvin kanoilla. Kiva kun katoit ja toivottavasti tykkäsit. Ja jos et ole vielä käynyt tilaamassa mun kanavaa, niin teepä se. Siitä olisi mulle paljon iloa. Ja muista käydä myös tykkäilemässä sieltä YouTuben puolelta. Moi moi!